alussa Venäjän autonominen suurruhtinaskunta. Venäläistämistoimenpiteet kiristivät suomalaisten suhdetta emämaahan. Säätyyhteiskunta oli hajoamassa ja yhteiskuntaluokkien väliset suhteet kärjistyivät. Ensimmäisen maailmansodan syttyessä venäläiset pelkäsivät Saksan hyökkäävän Suomen suunnasta Pietariin. Siksi aloitettiin linnoitustyöt. Helsingistä tuli valtava rakennustyömaa. Viaporin linnoitusta laajennettiin kaupunkia ympäröiville saarille. Mantereen puolelle alettiin rakentaa kaupunkia kiertävää kehämäistä linnoitusta. Vuonna 17 oli Leppävaarassa vallitöitä. Siellä oli paljon työläisiä, jotka kulkivat junalla Helsingistä töissä. Ja minä olin ruokaa keittämässä heille ruokaparaakilla. Oli venäläisiä, kiinalaisia ja uutteria suomalaisia työmiehiä. Saivat minut nuoren tytön houkutelleeksi myös mukaan punakaartiin. Sitten historian kulkuun puuttuivat uudet voimat. Venäjällä bolsheviikit ottivat vallan. Suomi itsenäistyi ja ajautui sisällissotaan. Mitä tapahtui linnoituksessa vuonna 1918? Miten linnoitukselle kävi itsenäisessä Suomessa? Tämä on tarina unohdetusta linnoituksesta.